Moi! Tervetuloa uuteen Pixel Worlds-videoon. Puhumme tänään liikeistä, jotka pelaajat saivat vahingossa tietää. Mennään intron jälkeen suoraan videoon. Kommentoi, mitä mieltä olet näistä ominaisuuksista. Ja muista myös tykätä, kommentoida ja tilata kanava. Mennään suoraan videoon. Okei, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään päivällä pelaajat Android-laitteilla pääsivät etukäteen peliin ja saimme tietoomme uusimpia ominaisuuksia etukäteen. Ensimmäisenä saimme Nether-liikkejä. Pelissä tulee olemaan 5 eri tasoista Nether Scrollia. Me emme vielä tiedä, mitä ne tekevät. Toisena liikkinä on gemien ja Bitcoinien hinnat. Halvin gem-paketti on noin $2 ja kallein on noin $58. Muut hinnat ja määrät näkyvät nyt näytöllä. Suurin yllätys on minulle se, että nykyään Bitcoineja voi ostaa nykyään oikealla rahalla. En tiedä, onko tämä hyvä vai huono. Kerro minulle kommenteissa. Siskeä myös kertoi suuntaa antavan ajan, jolloin peli julkaistaisiin. Se julkaistaan iltapäivällä todennäköisesti kello 5 jälkeen. Tämä on meille suomalaisille hyviä uutisia. Nyt näytän näytöllä muutaman liikin ja voit kommentoida, mitä mieltä olet niistä. Tässä oli kaikki tässä videossa. Muista tilata, tykätä ja kommentoida.